Valtion tehtävä on turvata kansalaistensa hyvinvointi silloinkin, kun ajat ovat vaikeita. Menneisyyteen on turha haikailla, vaan katsottava yhdessä eteenpäin. Hyvä työ kannattaa aina. Heikoimmassa asemassa olevilta ei oteta, vaan heitä autetaan. Meillä kaikilla on vastuu oikeudenmukaisuudesta. Suomi on upea esimerkki yhteiskunnasta, joka on reilu, vakaa ja turvallinen. Elämäni ohjaavia arvoja ovat kannustavuus, vapaus ja vastuu, suvaitsevaisuus, luovuus ja tasa-arvo. Olen kansanedustaja ehdokkaana, koska kaikki ei kuitenkaan ole kunnossa. Hyvinvointivaltiomme ei aina takaa hyvinvointia. Tämän lisäksi edessämme on suuria taloudellisia haasteita. Vapaus ja vastuu. Vapaus tarkoittaa sitä, että saat tehdä asioita, joita haluat. Olet kuitenkin vastuussa kaikissa teostasi yhteiskunnalle, ympäristölle sekä lähimmäisillesi. Tasa-arvo tarkoittaa sitä, että voit tehdä niitä asioita, joita haluat, ilman pelkoa syrjinnästä, sukupuolen, rodun, seksuaalisen suuntautumisen tai muun asian vuoksi. Ihmisoikeudet ovat perustavaa laatua olevia oikeuksia. Ne merkitsevät minulle paljon. Luovuus. Se on sitä, että uskallat ajatella ja tehdä asioita eri tavalla ja olla innovatiivinen. Sohvalle ei kannata jäädä makaamaan. Yhteiskunnan tulee olla kannustava ja työn tekeminen tulee olla kaikissa tilanteissa kannattavaa.